tai niinku antanut yhtään siimaa sille, että... No niin, päästiin tänne kämpille ja täällähän alkoi sit saman tien armoton välppäys. Ja tossa olisi nyt mun niinku safka seuraavan viikon aikana. Mitäs Jaska, miltä näyttää? Miten sä kommentoisit tätä ruokamäärää? Se on monipuolinen ja siitä se ei jää kiinni nyt tällä kertaa. Okei, no. Toivottavasti ei. Vähän semmonen paniikki meinas tuossa kaupassa iskee, että pärjääks näillä, mut sovitaan nyt, että näillä sit pärjäätään. Näillä meillä kyllä se pärjää. Joo. Niin. Tosi lohduttava, 17 kilometriä. No hämmentävää, kun on hirveästi tuttu. Mitä te kaikki oikein teette? Hyvältä näyttää vieläkin. Samoin. Joo, vähän on Ollin juoksuvideosta tuttu Olli Kopakkaa. Tosi kiva olla. Mitä kuuluu, Olli? Hyvää kuuluu. Niin, sen piti, mutta sitten mä tulen kysyttää. No niin, täältä löytyy nyt tarkempaa haastattelua Olli Kopakkala, NUTS 300 veteraani. Mitäs tänä vuonna kisaan valmistautuminen on mennyt? Erittäin hyvin. Tosi hyvin on mennyt. Kiva olla. Miten itsellesi? No kiitos kysymästä. Ihan kivasti on mennyt. On juossut vähemmän kuin koskaan. Mä oon pyöräillyt kyllä paljon ja uinut. Mä oon juossut vähemmän kuin sinä. En nyt kyllä epäilen että paljon tässä tien pidemmän korrea. Mikä on eniten kilometrejä viikkoa, mitä olet juossut tänä vuonna? No en oo kauheasti Stravasta kattonut, mutta epäilen, että ei 50 kilsan viikkoa ei kyllä oo. Mulla on yksi missä on 84. Silloin oli se yksi kisa, missä juoksi. Niin, no kisaviikkoja ei laskella perinteisesti. En oo kyllä juossut. Juuso ei ikinä laita juoksutreeniä. Niin, vaan uintia ja pyöräilyä. Kun te vaan, mä haluan tää ravintola-arvostelun tästä. Tehdään ravintola-arvostelua. No otetaan se eri videolle, niin ei oteta sitä tähän kisavideoon. Jos olisi niinku järki pelannut. Niin, kun ei pelannut. Mutta sen takia pitää joko nukkua kalmankaltiossa tai mennä tosi kovaa sinne hettään. Joo. Nämä on ne kaksi taktiikkaa. Full set. Teillä on full attack, mulla on full set. Kohteessa kaikki kuvaa samaan aikaan. No niin, tässä nyt Mä voin odottakaa somea oikeastaan ikuista. Useampi some-elokuva syntyy yhtä aikaa tässä. Me mennään näin koko matka. Ja siellä lisää kuvamateriaalia tapahtuneesta. Tämänhän takia Hieno päivä tulossa. Saa oman. No niin, voihan paska, nyt ollaan täällä. Missä me ollaan? Ollaan Suomen Lapissa, Lemmenjokisessa. Me ollaan nyt lähtöalueella. Lähtö on tunti. Hermostuttaa aivan helvetisti. Tässä kohtaa ei oikein voi mitään enää tehdä. GPS pitäisi hakea. Hermostuttaa ihan helvetisti. En keksi mitään sanottavaa. No niin, 20 minuuttia lähtöä ja Olli päätti laittaa koko paketin uusiksi. Joo. Mikä on hukassa? Pekki tulee kuvaamaan, mennään tuonne. Ei mikään. Tulee tällainen jälkeen. Joo, mutta tuohon mukaan tämän kellon kanssa päätyy parhaiten menee. Tämä on aika raskasta. Nyt siihen jää Ollin karvoja. Ensimmäiset 3 kilometriä tultu ja polku on just tällaista juostavaa, niin kuin ennakkotiedoista selvisi. 10 kilsaa takana. 15 kilometriä ja nyt ollaan täällä kuuluisalla sometuspaikalla eli vesiputeuksella. Täällä jokainen kova somemies ottaa video ja kuvaa, niin sen takia mekin tähän pysähdyttiin. Ollaan kuulemma Morgam-ojalla ja 26 kilometriä tultu ja turvapartio tuli moikkaamaan meitä. Meillä ei ole kyllä mitään hätää. Otetaan ihan vaan vettä ja jatketaan koko matkaa.
kohta 5 tuntia tultu ja päästiin ekalle tunturille. Ja vähän noin paarmat helpottaa. Niitä on ollut aika paljon, hyttysiä ei niinkään, mutta mitä isompia kavereita aika reilusti. Siinä on kuuluisa kirjasto. Reitti menee ihan tän vartta. Muutama paarmakin on löytänyt kirjastoa. Tää on kyllä aika jäätävän hieno paikka. Miina ja Manu liikenneaapinen. Ei muuta kuin opiskelemaan. Nyt päästiin tänne niin sanotulle poluttomalle osuudelle. Eli sama porukka edelleen kasassa. Välillä vähän vaihdetaan kuka vetää joukkoja ja katsoo GPS jälkeen. 47 kilometriä ja 9 tuntia näyttää kello ja se ollaan taas jalkahuoltoa tekemässä niin kuin isot pojat opettanut. Tässä on ihan tämmöstä niin kuin tekemisen meininkiä. Saatiin tommoset ranskalaiset meidän seurueeseen. Niiltä loppui vesi vähän pahemmin vielä kuin meiltä, mutta kyllä meilläkin jano rupesi olemaan. Joo, aika eeppistä maastoahan täällä on. Kapteeni Pirhonen vetää joukkoja edelleen ja kato, sehän on Olli juoksuvideosta tuttu Olli Kopakkala. Kato, sehän on lääkäri Alaston uintivideosta tuttu ultralääkäri. No kato, terve. Onpas mukava nähdä. Tsemppiä hei Olli. Miten menee? Hyvin menee. Ottakaa iisisti ja muistakaa nukkua tarpeen. Kyllä mä vähän meinasin nukkua. Nukuit sä? Hyvä. Moi rakas. No niin 89 kilometriä ja 18 tuntia yhtä soittoa ilman huoltoja. Olihan aika rypistys. Vähän ehkä turhan rankka meikäläiselle. Ei mitään, nyt me ollaan täällä Kalmankaltion huollossa. Katsotaan mitä täällä on tarjolla. Huollossa tapahtui seuraavaa, eli oli tuossa vasemmassa jalassa oli melkoinen rakko. Ja sitten mä ajattelin, että no hieno homma, että sehän saadaan tuolla puhkastua ja kuntoon ja matka jatkuu. Niin lääkäri näki rakon ja sanoi, että oho, että onpas huono juttu. Oli verta siellä seassa ja puhkas rakon, mutta on aivan todella kosketusarka. Mutta koska kisaa ei olla tultu keskeyttää, niin nyt lähdetään tämmöiselle koe-taipaleelle täysissä varusteissa totta kai. Eli mennään tätä kisareittiä. Me katsotaan, josko tää tästä. Aika vähän toivoton idea, mutta minkäs teet? Ultrajuoksu on siinä mielessä tyhmä laji, että jos sä meinaat ikinä päästä mitään kisaa maaliin, niin keskeyttämällä sinne ei ainakaan pääse. Eikö se aika paska juttu? Päätin jatkaa, koska tää on semmonen juttu, mitä mä teen. Mä teen tämmösiä tyhmiä ultrajuoksujuttuja. Tässä ultrajuoksussahan toi keskeyttämisen
keskeyttämisen uhka leijuu koko aika ilmassa. Ja ihminen on tosi taitava, keksii hyviä syitä keskeyttää. Ja esimerkiksi elämäsi kipein ja hellin verinen rakko suoraan päkiässä, niin onhan se ihan hyvä syy. Mutta ei se sitä tarkoita, että pitäisi silti keskeyttää. Sekin on vaan syy keskeyttää. Aina on se mahdollisuus, että jatkaa. Niin kuin kävi tällä kertaa. — 109 kilsaa. Tultiin just kahlaamo yli ja Tommi vaihtui toiseen Tommiin. Tommilla jäi rakkojen takia homma kesken, niin Joensuusta löytyi uusi kaveri. Tässä ensimmäinen retkiruokatauko. Ollaan aika lailla erämaassa, sanoisin. Tää kauempana keskellä ei mitään, ei oikein pääse. Norja on tuolla tunturin tolla puolella, näkyy sieltä. Täältä tää Mönkiaura näyttää tänä vuonna. On niinku aika tämmönen tekninen, mutta ei tässä kengät tässä ei kastu. Aika makeat maisemat. Se ollaan täältä erämaasta pääsemässä kohta tonne tielle, niin tämän viimeinen katsaus ympäriin. Se on kyllä hieno maisemat, ei voi muuta. Ja sieltä Tommi tulee vielä. Ollaan nyt eilisestä aamusta lähtien menty kahdestaan matkaa, niin ei tarvinnut ihan yksi olla koko ajan. No niin, selvittiin sieltä erämaasta, jonka nimeä mä en osaa sanoa. Mä yritän sanoa sen nyt, ja sitten Tommi vieressä korjaa, jos se meni väärin. Eli me tultiin tuolta Pöyrisjärven. Hienoa länkkäriä. Yes! Ykkösellä purkkiin. Pöyrisjärven erämaasta. 100 kilometriä seurattiin erilaisia mönkiä uria. Oli aika ne mönkiäurat, niitä on aika ikävä mennä suoraan sanoen. Ja 100 kilsaa aika pitkä matka, jos et sattunut tietää, rakas kuulija. Mutta ihan kauniit maisemat muuten. Todella erämaan tuntua, ei et vahingossakaan törmää keheekään. Tosi vähän mitään rakennettu. Ihan aito ehta erämaa. Se tuli nyt sitten vähän niin kuin kierrettyä. Ja se tuli tosiaan tehtyä Tommin kanssa. Tommi sattui ihan ensimetreillä paikalle. Otettiin Nuts valokuvaajan kanssa viralliset kuvat meistä ja sitten oikeastaan ilta ja yö sitten mentiin kimpassa. Tässä nyt ollaan jalkahuoltoa tekemässä. Ja seuraava
askel on 18 kilsaa hettaan ja hetan huoltoon, josta on puhuttu taukoamatta viimeisen vuorokauden aikana. Olli pyysi kuvaamaan hettaan kävelyä asfalttitietä pitkin. Ja tässä alkaa hyvä. Tässä kohtaa kuulemma kaikki on niin loppu, että kukaan ei malta kuvata tätä. Ja mä en tiedä onko mä loppu, mutta en mä silti näe oikein mitään syytä, miksi mä tätä kuvaisin. Hetahuolto. Tässä on vähän kaikenlaista säätämistä. Isompana on se, että mä luovun nyt tosta repusta. Otetaan liivikantoa, kaikki kammat uusiksi. Kaikki muut särmätään. Ja sain teipit jalkoihin. Tuolla Jussille laitetaan just lisää teipejä. Tästä tulee porukkaa sisään ja tuolla nukutaan ja tuolla on suihkut ja vessat. Me ollaan täällä tosi hyvissä käsissä. Joo, mut loppu akku, sorry siitä. Mut tultiin tänne huoltoon ja tehtiin tämmönen kevyt 4-tuntinen rakkojen puhkomista, suihkua, posliinivessaa, hyvää ruokaa, kahvia, legendaarisia kertomuksia matkan varrelta. Ja nyt lähtee kolmas osuus ja täällä on nyt nämä paljon puhutut uudet topot ja ai että. Näillä pystyy ihan vaan kuule kävelemään ilman minkäänlaisia kivun tuntemuksia, niin eiköhän niillä seuraavat pätkät mene ihan mallikkaasti. No niin, ja niin se matka jatkuu, eli 4,5 tuntia taidettiin olla tuolla huollossa ja Tommin kanssa tultiin ja Tommin kanssa jatketaan. Hyvin sujunut yhteistyö, niin mitäs sitä semmoista muuttamaan. Kohta hilpastaa tonne kansallispuiston puolelle ja siellä aukeakin hienot ja tutut maisemat sitten. Seuraava pätkä, Hetta-Pallas, Suomen kaunein vaellusreitti, etc. seuraavana vuorossa. No niin, ensimmäinen suunnilleen 10 tultu Hetta-Pallas-väliä ja tässähän perinteisesti on se ensimmäinen huolto, jonka nimeä me ei nyt kumpikaan muistettu. Ja voin sanoa, että se nimi ei ole Mikko, mutta jotain sinne päin. Ja tää on vaan tämmönen tyhjä parkkipaikka, eikä täällä ole edes vesiastioita meille tuotu. Et otettiin tuolta huollosta vähän enemmän pulloja mukaan, että päästään toi pyhäkerro nyt ainakin näillä juomilla sitten. No niin, täällä ollaan Hetta-Pallas-reittiä vallottamassa, eli niin sanotusti kolmas etappi ja 65 kilometriä, josta nyt toki todettiin tuohon heti alkuun, että ekat 10 kilometriä tulee vähän niin kuin ilmaiseksi, kun on eka asfalttitietä ja sitten on tuommoista todella hyväkuntoista soratietä ja hyväkuntoista sorabaanaa. Vierailu Pöyrisjärven todella huonokuntoisilla mönkiäurilla, niin kaikki tommoset urat niin kiinnostelee vähän eri lailla ja niissä näkee aika paljon eroja. Ei ole kaikki ihan samasta puusta. Täällä on aika priimaa.
Hyvää huomenta. Nukuttiin tuossa 15 minuuttia, niin kuin hyvien yöunien suositus kuuluu. Laitettiin neljältä aurinko oli sen verran ylhäällä, että se vähän jo lämmitti, niin etyttiin aurinkoinen paikkaan, laitettiin silmät kiinni ja nukahdettiin saman tien ja sitten herättiin siihen, että vartin päästä aurinko oli jo siirtynyt sen verran, että oli aika perhannen kylmä. Oli 5 astetta oli tuossa repun lämpömittarissa, niin astetta karumpi herätys tällä kertaa. Heräs ainakin, kun joutui lähteä liikkeelle saman tien, että sai vähän lämpöjä päälle. Josko tuolta Pallaksen dropbackista löytyisi jotain vähän lämpimämpää vielä päälle tuohon viimeiselle yölle. Nyt näyttää siltä, että tämä ajoitus menee sille, että myös ensi yö ollaan nimenomaan liikkeellä. Mikä on kyllä hyvä asia auringon takia ja itikoitten takia. Vähän hassuahan se on. Niinhän tää lajikin. Ja jeppis, maisemat taas kerran. Mä voin kertoa, että tämän tyyppiset polut on aika mahtavia silloin, kun sulla on jalat täynnä rakkoja. Jalanpohjat ihan hellät muutenkin. Ja mikäs siinä? Näitä polkuja on täällä Pallaksen ympäristössä niin kuin kymmeniä kilometrejä. Ei tässä mitään ihan kauheita rollaattoripahanaa löydy mistään päin. Joo, kisa on kestänyt 75 tuntia ja nyt on edetty 269 kilometriä. Ja tuli mieleen, että tämä kisahan on itse asiassa vähän niin kuin toi Taru Sormusten herrasta, että mä oon niin kuin Frodo ja Frodolle annetaan se sormus, joka on niin kuin hänen henkilökohtainen taakka kannettavaksi. Frodon pitää viedä se sinne Mount Doomiin. Ja sit siellä on näitä kavereita. Sam, Gandalf, Aragorn. Niin ne on vähän niinku noin huollon ihmiset. Et ne niinku jeesaa mua, mutta ne ei voi ottaa sitä sormusta mut pois. Se on mun taakka. Ja mitä lähemmäs me päästään sitä Mount Doomiin, niin se raskaammaksi se sormus käy. Ja se rupeaa vaikuttaa Frodon psyykkeeseen vähän pahalla tavalla. Tässä on kaikki samat elementit. Rupeaa olemaan pää vähän pehmeä. Oli aika helvetin raskas toi viimeinen harpistys. Mutta kyllä se tästä taas iloksi muuttuu. No niin, 4 tuntia unta takana ja nyt ollaan Pallaksen huollossa ja täällä on kokonainen kaarti hoitamassa mun asioita. Mä voin tässä vaan ottaa ihan iisisti ja kohta lähdetään taas taipaleelle. 60 kilsaa maaliin. How hard can it be? Kattokaa, siinä on poroja. Ne on tullut tänne asfaltille noita ötököitä. Ja kato, siinä on 1 poro lisää. Pallas. Huolto takana. Siellä meni sit loppupeleissä varmaan, olisiko mennyt 6 tuntia. Nukuin 4 tuntia. Laitettiin rakkoja huolellisesti. Laitoin dropbackin ajatuksella. En vaan lämässy kasaa. Söin hyvin, join hyvin. Elikkä illan agenda on seuraava. Kello on nyt 9:30, niin tästä on nyt seuraava etappi on maali. Maaliin on
vähän eri tietolähteiden mukaan 66 tai jotain kilsaa. Se on todella pitkä matka. Älkää erehtykö luulemaan muuta. Mutta tuo maasto on nyt ainakin osittain helpompaa mitä ennen Pallasta, kun puhutaan tämmöisestä sauvakävelymoodista. Eli tulee pitkä yö sauvakävelyä, mutta en näe mitään syytä, miksei onnistuisi. En mitään. Se on jännä, miten kaikki on suhteellista. Kaikki näyttäytyy aina vähän eri valossa sen mukaan, mitä olet kokenut. Eli mä oon aina kuvitellut, että tää Pallaksen jälkeinen polku on jotenkin hankala. Mutta kun oot ensin kärsinyt tuolla ennen Pallasta louhikossa jaloilla, jotka on aivan loppu, niin tämähän on ihan hyvä polku. Miksi mä en ole sitä ennen huomannut? Joo, se oli Rauhalan omatoimihuolto. Siinä sattui niinku tosi huonoa aikaa, eli kello on just 4, eli tää vuorokauden ainoa lyhyt hetki, kun on kylmä. Eli just se hetki, kun olisi tossa saanut olla teltassa edes vähän hyttyisiltä suojassa hetken, niin siellä oli niin kylmä, että joutui vetää taas kerran nämä kaikki kamat päälle, että pystyy olemaan ja pitää lähteä saman tien liikkeelle, että pysyy kroppa lämpimänä. Se on sitten 10 kilsan päästä on seuraava omatoimihuolto, että katsotaan, onko siellä joku teltta, mihin voisi vaikka mennä torkahtaa hetkeksi. Et sinne menee se pari tuntia, niin sitten on varmaan jo vähän lämpöämpi. Mutta juna etenee. Joo, tosta Peuravuoman omatoimihuollosta lähi eteenpäin. Otettiin vettä kantoon, kun seuraava piste on sitten toi Peuravuoma, johon on 14 kilsaa. Lämmin päivä tulossa, niin pitää nyt sitten tätä vettä kantaa vähän enemmän. Ja aika hitaaksi on touhu mennyt. Noi vielä aamuyöstä aika kivuttomat rakot niin on taas muuttunut aika kivuliaiksi. Jokainen askel sattuu. Ja niin kun jaloisperiaatteessa olisi virtaa, mutta sitten itse ei oikein huomaa, että pää on aika turtaa. Ei oikein ajatus meinaa liikkua. Makasin tuossa aika pitkää, join urkkajuomaa, täytin pullot, söin makeeta, yritin loihtia semmoista virtaa, että tästä mennään, mutta vähän taisin epäonnistua siinä. No niin, 10 kilsaa maaliin. Mutta ei loppunut temput kesken. Täräytti tämmösen kelin. Varjossa on 30 astetta, mutta ei tässä paljon varjoa oo. Ai jumalauta, että on kuuma. Tekee varmaan tosi hyvää sydämelle ja kaikelle, että oot tuolla viikon putkeen liikkeellä ja valvot ja sit tulee tämmönen helle tähän. Tosi jees.
menee varmaan 4 tuntia tonne maaliin vielä. Siihen tulee reippaita nuoria miehiä. Itsellä ei askel ihan tolleen nouse enää tässä vaiheessa. Ehkä sit taas joskus myöhemmin. Iso rispe! Jotain faneja varmaan. Se rupeaa olemaan vähän niinku epilogiaa vaille valmis, eli alle 5 kilometriä maaliin. Hyvien tapojen mukaan itse en kuvaa maaliin tuloa. Mä toivon, että siellä on kuitenkin joku tai jotkut kuvaamassa, jolloin otetaan monikamera-ajolla sitten se homma. Mutta pää on aika tyhjä, rotsi on aika tyhjä. Katsotaan vielä statsit tosta. Eli kellossa on matkaa 344 kilometriä ja onkohan toi niinku, se on mennyt yli 100 tunnin, niin toi ajastinnäyttö ei enää pysy mukana. Mitähän kello on? Vähän keskittynyt kaikkeen muuhun. Ton verran, näin mä osaan kyllä laskeakaan. Ihan sama. Mä laitan vaikka siihen video sen loppuun. Mutta ei mitään, kiitos jos olet tänne asti jaksanut katsoa ja ehkä mä kuvaan sitten joskus jotain, jos mä teen jotain, mutta voi olla, että ei enää tule ikinä mitään. Sitähän kun ei koskaan tiedä. Ainakin just tällä hetkellä niin ei ihan kauheasti kiinnostele mikä. Täällä Juuso. Täällä pyöräilen Äkäslompolojärven rantaa ja olen menossa katsomaan, kun ultralänkkäri tulee 300 natsin maaliin. No niin, sieltä löytyy ultralänkkäri. Ei oo paljon enää. 2,7 kilsaa jäljellä ja on tultu kellon mukaan 346 kilsaa. Aika paljon. Se on aika paljon. Hyvä. Olli olisi halunnut hirveästi tulla tänne kanssa, mutta se on sairausvuoteella. Niin mä kuulin, mitä se oli tehnyt. No silloin nyt flunssaa ja polvi vähän kipeä. No. Tai vähän enemmänkin kipeä. Turvoksi semmonen teikäläisen reiden paksunen niin polvi. Siitä kisasta. Joo. Okei, semmonen juttu. Jatketaanko matkaa? Jatketaan vaan. Ollaan Äkäsjärven jo siintää siellä ja mitä meidän lämpömittari näyttää? 30 astetta, että pitää ehkä hidastuksesta katsoa, että onko molemmat jalat samaan aikaan ilmassa, että voidaanko laskea juoksussa. Huikee! Samaa! Antti! Yes! Nyt nostetaan! Hyvä. Lähdettiin katsomaan kepsin mukaan, saas tulla Puolaan edelleen. Ihan valtavan hieno suoritus. Terveisiä. Onnittelut. Hyvä.
5 kilometrin loppukiri. Hei, kiitoksia kaikesta. Ei paljon tuntunut rakaa. Hei Olli. Hei. Oliko noin kivaa polkujuoksukisoissa? Oli. Osavaltiossa ei ollut No, voi olla ihan hyvä olla. No niin, Kittilä jää taakse ja tässä ollaan koneeseen nousemassa. Mitallit pysyy koko kesän kauden.